Panasarja oli 3-0, nyt se on 3-2, huomenna uusi peli. Miten sä analysoisit tämän tilanteen tällä hetkellä? No joo, eihän se varmaan paras tilanne oli, että 3-0 ja ajateltiin, että katkaistaan peli, mutta ei kai kukaan sano, että helppoa tulisi olemaan, että kova jengi vastassa ja nyt on vielä kaksi mahdollisuutta, että huomenna ladataan kaikki, että hoidetaan se vieraspeli ja otetaan voitto kotiin sieltä. Lauantaina Jokerit johti ensimmäisen erän jälkeen, eilen johti kahden erän jälkeen. Onko se henkisen puolen juttuja myös, että miten näitä sarjoja ratkaistaan? No, vaikea kysymys, että ei näistä kaikkihan vaikuttaa, että voi olla henkistä tai jotain, mutta ehkä me ei olla oltu ihan niin hyvin kuin kolme sekassa pelissä. Että se on varmaan se isoin syy, että minkä takia näin kävi, että ei pelattu sitä ihan omaa peliä jo koko ajan. Että siihen pitää panostaa, että pelaa se oma peli, niin eikä se voitto tule. Niin herpaantuiko se keskittyminen sun mielestä eilen, kun katsoi sitä kolmatta erää? No kai se vähän, että siinä otettiin aika monta jäähyä, että se on aika erittäin huono juttu tuommoisessa pelissä, että niihin pitää myös keskittyä. Että kyllä se varmaan jotenkin ensimmäinen 5 minuuttikin tuntui, että ei ihan oltu siinä, että tänne kotikentälle tultiin, niin olisi pitänyt laittaa laidat ryskyyn ja mennä sinne maalille, mutta vähän siihen meni se 10 minuuttia, että alettiin pelaa, että kyllä meillä parannettavaa vielä paljon. Huomenna ei olla vielä selkä seinää vasten tietenkään, mutta huomenna on varmasti se paras mahdollinen paikka katkaista tämä nyt tässä tilanteessa. No joo, että kyllä nälkää jäi tuosta viimeisestä pelistä, että kuitenkin sanoit, että kolmannessa johdettiin vielä 2-1, että nyt vaan pitää laittaa kaikki peliä ja hoitaa homma kotiin. Kiitos. Kiitos.